Joo, jatketaan vielä pikkasen liekkiaiheilla. Noit 5-2 ruutat. Niissähän oli 4 kertaa jotain kärjet. Ja nyt siellä on 5x3 ykköset. Pikkasen korotetun paineella. Niin, miten näet leimahtaa? Näet on kans tuosta lähistöltä. Varmaan siellä on mistä ja kiinnostaa nähdä. Kun kerran kanavaa seuraajille, että mitä tapahtuu milloinkin. Näin, se oli kans pikkasen sanomista. Yksi kärki oli joskus vaihdettu näköjään, kun luki Luukas. 2 kärkeä oli vanhempaa CAV-leimalla olevaa. No, yksi oli jotenkin kohtalainen. Ei mikään hyvä. Sitten 2 muuta. Oli sitten niinku heikon ja huonohkon väliltä. Tai heikko ja huonohko. Vaikka paineet olikin vähän niin sanotun kartalla. Mut sun muuten ei ollut ihan. Ihan niinku semmosii, kun pirääs olla. Semmottia hulmahduksia. Joo, ei mitään, jatketaan taas aiheella, millä jatketaankin. Hei.